Kolmalla paska aurinko. Messilä. Tää on tossa joku pikku lampi. Noin. Tää vissi lähtee tonne alas. No sinne sitten. Kuhan nuo alaspäin pääsee. Oi, oi, oi. Heti poljin keppi. Mitä pätkää? Ei saa, en minä tätä lähde laske. Se on jäässä tuo puu. Kun se on jäässä, niin jos kertyy vauhtia, niin pitää. Joo, eikä kyllä kesälläkään pysää. Mennään vaan. Hyvin ropisi. Anni iskari auki. Onkohan liukasta? Siisti lasku. Joo. Oh. Oh, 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 oh. Kunnon röykytystä. Pikku troppi. Mikä vaimo on tää? Joo.
Siinä on hyvän näköistä. Mennään sinne. Mä en tähän tiedä yhtään, että mitä täällä on vastassa. Oho. Mitä? Pahasta! Hyvä, kun ei tiennyt yhtään, että mitäs on tää alamäki? Röykytystä oli sille. Joo, ja sitten niin märkää ja ei taas tiennyt yhtään mitä on vastassa. Toivottavasti mä muistin laittaa supervievin päälle. Kuvasin arvostelun Vaidilla. Kyllä mä sen muistakseni laitan. Alamäkeen. Ai. Aurinko paistaa ja lunta sataa. Tsekataan sitä minulta. Ui vittu! Heti luulot pois vittu, kun ei oo vauhti. Vittu on liukasta! Ai. Jäätänä. Laita pyykkäitä tästä persiä. Mitä? Oh shit. Kyllä yikä tuolla. Mä en tiedä mitkä kengät nää oli, mutta nää maksoi vitosen. Iso vai? Onpa sopiva vai teettäminen vaikeeta. Joo. On hieno näköistä reittiä.
suot. Yritystä. Taitaa olla vähän liukas. Joo. Tässä. Niin jo, pitäis vauhtia. Ei jaksa yrittää. Ai vittu! Vähän liian iso vaihe oli, mutta just meni. Kyllä sitä vähän poikki rupeaa olemaan. Huomaan, että jalat pikkasen rupeaa huutaa hosiin. Oho. Oli siisti lasku. Oli kyllä. Häh? Troppihan se on. Onkohan tää joku sähköpyöräreitti? Oh shit. Yes. Täällä on smoothia traili. Joo, kanto oli. Mennään sinne. Penkki ylhäällä. Rupaa jalat puuttuu, kun koko aika polki. Siitä vaan. Ajetaanko me nyt suoraan vai pitääkö kääntyä jonne?
nyt mennään aika suoraan. Mun mielestä. Kyllä täällä jotain kylttejäkin taitaa olla. Limaisia juuria. Ei ihan. Enemmän vauhtia. Oh shit! Vähän oli siisti kohta. On sinne keskellä, just keskellä. Pyyhkäsen vaan. Olis hauska polkea silleen ensityyliä, kun peikki alhaalla. Niin, kisa. Niin. Täällä on varmaan ollutkin kisareitti. Niin jo. Täällähän on tänäänkin vuonna SM. Tullaan tsekkaan ja ajelle. Ei oo kaukana. Ai oi oi oi! Voi... Ootte poli! Oi oi oi! Ei oo kurasta eikä. Moi moi. Täällä on aika paljon pyöräilijöitä. Oho. Ai ai ai. Nyt on raskasta. Oh. Huhu. Highline. Miten toimii? Tuuleeko pahasti? Aika saatana.